perään. Kuolon perään. Seurataan Juhania. No. Seurataan Juhania. Okei. Okay. Hei Lassi, mitä? Lassi, sä et seuraa Juhania. Niin. Okei, okay. Mä odotan kuolon perässä. Kilvet lukkoon, hurtat! Kunnia no niin, on mennyt näin pienikin. Niin meitä on näin vähän. Kuulolla, jos sotaako ne osuu teitä kilpeen tai mihin tahansa pikku varpaaseen, niin te ootte kuollut. Vaikka sen ammus kimpoais teihin, niin te ootte kuollut. Tule vaan! Suojataanko me kuollaan kaikilta flänkkereitä? Me hyökätään kuolla mukana. Okei. Okay. Ei meillä ole mahdollista suojata kuolla. Yes. Ei hurtat menee päin ja hokkaa tässä skenaariossa. Toimii. Hurtat on hurttia. Revitään niiltä päät irti. Jouri näin! Syökää niiden sydämmet! Kahteen kertaa. Mä luulen, että kolmeen. Onko punainen valmis? Katsotte, että meidän flänkki ei tulla. Hurrat hidastaa! No niin, sama kuin viimeksi. Hyvin menee! Varkaa keihä, heittää! Valmiina pulssiin! Pulssiin! Irti! Mitä vittua? Koko! No vitsi, tuolla ei vetillä ole mitään mahdollisuuksia overhealtia vastaan. Hyvä semmonen. Joo.
Ei, kyllä se on varmaan heitä vielä siellä tuhatekin. Miten ne punakilpistä tulee tässä tulla? Joo. Niillä aika epämäärin sinne taklaan. Tulee se. Joo. Sieltä takaa vetää. Saat nähdä. Kyllä me hyvin sitä pidäteltiin, vaikka sieltä tuli sossi ja rämä. Se oli aika hyvin, joo. Pysy hyvin. Loistavaa! Voitettiinko se edellinen matsi vai oliko se? En mä tiedä siitä. Mielestäni näytti, että me hävittiin se. Se tuli vaan yksi tyyppi vaan. Sieltä tuli rämä meidän sivuun. Joo, siis tai sinne sos vai sinne ihan alussa. Ennen kuin rämä oli vielä tullut. Niin, mutta tuli se. Toi verkko oli hyvin toi pulssi. Mä en saanut sillä vissiin yhtään tappoa. Se jäi niinku jotenkin... Tehtikö te pulssirynnäkkää siihen? Tehtiin! Aja. Ja sit se oli se, ne loput minun oikein. Joo. Siinä se hajosi se homma, se hajosi siihen pulssiin tää meidän rivistä ihan täysin. Se hajosi siihen, kun tuo lähti vasemmalle. Joo. Ja osa lähti seuraamaan. Joo, se meni ihan. Oho, juoni tosiaan sen. Itse yksi minun sosia. Niin just, se oli niin hyvä, kun se on vaan... Nyt säkin tinttamassa. Hurtaa! Minäkin taas itseasiassa tinttasin sitä. Tätiin samaa aikaa tinttatiin. Ei se mitään, me saatiin pidettyä niitä just tarpeeksi pitkään. Okei! Hyviä pistoja, Klasu. Mitä? Hyviä pistoja. No joo. Kyllä se tästä, pikkuhiljaa. Kuoliks kaikki? Kuoli. Jep. Käsi ylös, kuka selis hengissä hurtista? Hienoa! Parempi kuin viimeksi! Hei! Tosi siinä oli se taso. Juhani! Mä tietää silleen, että aina kun siellä huolta kun komenno, niin kaikki aina toistaa sen, että siitä se on kuulut paremmin. Joo! Että semmonen, niin kaikki toistaa. Joo, toistakaa kaikki vaan. Ei siten pahitteeksi ollut toistettu. Mut se vähän jäi sille. Joo, tota... Kattokaa ympärille, tossa kun alettiin levittää riviä vasemmalle, niin puolet hurtista kuuli ja puolet jäi betoniin valettuna siihen kiinni. Ja sen jälkeen ne ei ole rynnäköä. Saatiinko sitä pulssia sitä aikaa? Saatiin! Se oli hyvä hei! Me saatiin sitten uusi rivi tohon, siinä oli uudessa rivissä 5 miestä, mutta me saatiin pidettyä niitä ihan tarpeeksi pitkään sinne. Mä tulen tänne interviuttaan, niin ihan hyvin niinku piitti. Reilusti